Mennään. Helle synnipäivä 2006. Isän sä filmisit sitä. Normaalia. Marko on ark. Sittaksi on ollut ysmärä, kun tuolla kuskilta. Sittaa siellä. Ota. Minun naapurit juuri, ne on teillä. Sellaiset kivistä. Sittaa siellä lukunen. Pitää se kivi kaasa. Kerttu kuule, tuleeko se raadiosta või tuleeko se keskusest? Raadiosta. Jumala hea kulli vann. Ja küsimus ei ole spetsiifiline. Minu tulevane amet mulli vann. Olen mina. Ma teen mulle vanni. Sõidad filmid. Sõidad nagu see oleks mingi loogiline see. Aaaaaa.